Okei, kaikki tietää, mitä murehtia menneitä. Mutta sitten varsinainen murehtimisen kuningaslaji on niin kun, asioiden etukäteismurehtiminen. Se on sitä, että suunnitellaan asiat etukäteen pilalle. Mitä paremmin ne suunnitellaan pilalle, niin sitä vähemmän tulee sitten yllätyksiä pettymyksessä. Se on ihan käsittämätöntä. Mä muistan, viime syksynä mulla oli tulossa synttärit, ja mä ajattelin, että pitäisikö järjestää pitkästä aikaa niin kun kunnon synttärijuhlat. Pitkästä aikaa oikein kunnon bileet. Sitten eka ajatus oli, että no en järjestä, kun ei kukaan kuitenkaan tuu. Ja sitten mä ajattelin, että no olisi ollut kiva, jos jengi olisi tullut. No ei se mitään, ei minä käymään sitten niiden juhliin, joten pitääkö juhlansa. Tolleen se vaan lähtee vyörys. Toisaalta se oli helpot ja halvat synttärit, ei tarvinnut kuin murehtia 30 sekkaa ja that's it, ja sitten eteenpäin.